Joo, on tulos. Mitä kirjoittaa? Joo, ei saa syödä kissan. Hyvä. Vai mistä kirjoittaa? No tuosta musiikkitalon suunnittelusta ja näistä magasineista. Se on mätä omena. Heitä pois. Panna roski. Vie se roski. Missä roska on? Kyllä, niin tuolla. Kato tuolla roskis. Nykyisen kaavan mukaan. Ei sinne perunoihin, vaan tonne. Niistä makasiineista jätetään sellainen pieni pala. Niin, se on. Ja sit sinne rakennetaan se radavartti täyteen jotain toimistorakennuksia perille. Sanna Sarma on siinä. Sitten voit sä se joku. Missä? Sanna Sarin sosiaalista paikkaa. Onko se kielletty? Ei ole nukuttia. Päästää pylvä pohjalle. Ei voi vieläkään. Pitäisikö se viedä huomenna lääkäriin? No, mä sanon, että ne antaa sen veepen. Antibiootin. No meneepä se. Ei ne mitään muuta, se on itsestään selvä. Jos se on virusta, niin ei ole mitään, ne vaan lepoa. Puhuttiin tunteista ja mitkä on inhimillisen tunneskaalan niin kuin vaikeimpia tunteita. Ja toisiksi vaikein on se, minkä mä ruotsiksi ilmaisen maktlöshet, joka suomeksi taipuu huonosti. Voimattomuus ei vastaa sitä, avuttomuus. Mutta se ilmaisee oikeasti valtaa vailla olevaa tilaa. Ja sitten häpeä, joka on kaikista vaikein. Ja nämä kaksi tunnetta viihtyy tosi hyvin toistensa seurassa ja ruokkii toinen toisiaan. Mutta mitä maktlöshetiin tulee, niin se on siitä hankala tunne, että sitä on vaikea jakaa muiden ihmisten kanssa, koska se
mä oon itse sanottanut jossain niin, että siihen voimattomuuden tunteeseen, siihen, ettei ole valtaa mihinkään, sellaiseen, mikä rikkoo omia rajoja, niin se on jotenkin sellainen arkkityyppinen kauhu, ihmisille yhteinen arkkityyppinen kauhu, jossa olemassaolo on kaoottinen ja mielivaltainen ja yksilöllä ei ole siihen mitään keinoa vaikuttaa siihen. Joo. Ja tämä johtaa siihen, että sit kun yksi ihminen on tämän tunteen vallassa, hän hakee yhteyttä muihin ihmisiin, niin se herättää helposti muissa ihmisissä sellaista hyvän tahtoista tarvetta ratkaista se ongelma. Joo. Et se tulee hyvin nopeasti. Tämä on hirveän tärkeä oivallus, koska mä oon miettinyt, minkä takia musta tuntuu usein vain raskaalta puhua tästä asiasta muiden kanssa, että siinä käy käänteisesti niin, että mä joudun jotenkin tukemaan muita ihmisiä heidän järkytyksessään siinä, että kun ei tälle nyt mitään voi. Joo. Mä ammun alas niin kuin yhden sun toisen, kolmannen, neljännen, viidennen, seitsemännen yrityksen, niin kuin, että kyllähän tämä nyt jotenkin pitää voida ratkaista, eihän tämä nyt näin voi olla. Niin. Toinen tulee niin kuin siihen mun tunteen äärelle. Niin miksi sä et noin negatiivinen? Niin kuin, että eihän tämä nyt niin kuin näin voi olla, en mä voi hyväksyä tätä. Mikä on siis... Tämä on vääryys, jota ei voi hyväksyä. Kyllä. Se on kauhean luonnollinen niin kuin reaktio, joka johtuu siitä, että se tunne on ihmiselle arkkityyppisesti kammo, siis kauhistus. Se on niin kuin meissä hirveän syvällä oleva perustavanlaatuinen tarve ylläpitää illuusiota siitä, että mulla on vaikutusvaltaa siihen, että mitä mun elämässä mulle tapahtuu. Ja tästä seuraa niin kuin yksilön kannalta sitten se haaste, että mitä mä oikeasti tarvitsisin. Ja hän sanotti sen niin, että se mitä sä voit tehdä on, että sä kerrot siitä tunteesta läheisille ja pyydät, että jos joku vaan jaksaisi viipyä siinä sen äärellä hetken, niin että se tunne voisi olla jaettu ilman, että siihen tulee se impulssi. Että vaikka ajattelisikin niin, että hetken aikaa voisi niin kuin tavallaan vaan olla, koska se vahvistaisi sitä kokemusta, että se on tosi. Ja se validoisi sitä kokemusta ja lievittäisi sitä yksinäisyyttä.